Mitä on käytännön työ muutostyöryhmässä? Mennyt puoli vuotta on ollut ennen kaikkea se on ollut kuluvan vuoden suunnittelua ja hyvin paljon pohdintaa, keskinäisiä keskusteluja ja ihmisten kohtaamisia, lajiliittoihmisten, urheilijoiden, eri toimissa ja tehtävissä olevien urheilun tekijöiden kohtaamisia. Ollaan yritetty kartoittaa hyvin laajasti jo tässä vaiheessa tilannetta ja suunnitella ja löytää ne kaikkein tärkeimmät seikat, jotka ensin täytyy tehdä, että päästään todellisiin muutosehdotuksiin tai toimenpiteisiin käsiksi sitten tämän vuoden loppupuoliskolla. Millainen työpaikka tämä on? No kyllä tässä voisi sen sanoa, että aika vaativa työpaikka on, että kyllä kaiken osaamisensa ja energiansa tähän työhön saa kyllä laittaa, koska päivät on pitkiä, työ ei lopu koskaan ja oikeastaan tässä vaiheessa ainakin vain taivas on rajana sille, niille toimenpiteille tai sille menestykselle, mitä suomalaisesta huippu-urheilusta toivotaan, niin kyllä se sillä tavalla aika haastava kaiken kaikkiaan tämä kombinaatio on, että monenlaisia prosesseja on käynnissä niin kuin oikeastaan koko tällä niin kuin urheilun kentällä, ja toiset saa vähän enemmän painoarvoa, vähän enemmän aikaa, mutta voi olla, että kun nämä jokainen palikka sitten toisiinsa integroituu, niin ne ratkaisuehdotukset, jotka sitten tämän meidän ryhmän kautta esille tulee ja tuohon tulevaisuuteen tehdään, niin ne voi näyttää jopa hyvin erilaisilta kuin nyt tämä meidän työsuunnitelma tässä vaiheessa, niin kuin ajankäytöllisesti tai valintojen osalta, että mä odotan hyvin paljon tältä tällaiselta, niin kuin vielä tältä tiedonkeruu kohtaamisvaiheelta ja niitä prosesseilta, joita tehdään urheilijoiden kanssa, joita tehdään valmentajien kanssa, joita tehdään lajiliittojen kanssa ja tehdään urheilun tieteentekijöiden ja akatemioiden kanssa. Siellä on urheilun valmennuskeskusten kanssa. Siellä on paljon semmoisia asioita, että kun ne kaikki saadaan siihen yhteiseen pohdintaan kiinni, niin uskon, että tulevaisuudessa on mahdollista löytää ihan uudenlaisia Suomi-mallin ratkaisuja. Millainen vastaanotto on urheilupiirissä ja yleisöltä? Tähän mennessä on ollut hyvin innostunut vastaanotto ja semmoinen niin kuin myönteinen vire on olemassa. Että ne ihmiset, joita me on kohdattu ja sitä keskustelua on käyty, niin kuitenkin kaikilla on niin kuin ollut selkeästi halu ja innostus hakea jotain parempaa suomalaiseen urheiluun. Ei olla tyytyväisiä niin kuin siihen tilanteeseen, missä meidän suomalainen huippu-urheilu tällä hetkellä on menestyksen suhteen tai toimintatapojen suhteen. Että aika on aika kypsä sellaiselle muutokselle ja siihen muutoksen virtaan ollaan nyt hyppäämässä kyllä niin kuin innostuneesti mukaan. Et siinä suhteessa mä näkisin, että kyllä tällä muutostyöllä niin kuin aika kivasti happea siipien alla tällä hetkellä on ja mahdollisuus isoihinkin ratkaisuihin on kypsymässä. Eli tekemisellä on painoarvo ja tulevaisuus näyttää hyvältä. Näin sanoisin, että ryhmän työ tunnistetaan niin kuin aika laajalti niin kuin urheilun niin kuin keskusjärjestöissä ja valtakunnallisissa rakenteissa, mutta tämä työ tunnistetaan myöskin ihan siellä ruohonjuuritasolla ympäri Suomea ja siltä odotetaan aika paljon. Ja se, että me ollaan rohkeasti lähdetty liputtamaan tämän urheilijan polun puolesta, että se on kaiken tekemisen ja rakenteiden niin kuin lähtökohtana. Ja urheilija keskiössä on niin kuin näiden ratkaisujen pohja. Niin se on niin kuin tuonut semmoisen niin kuin helpotuksen ehkä jokaisen ajattelutapaan, että joo, se on niin kuin yksinkertaisempi ajatella, että se urheilija, hänen tilanteensa lapsuusvaiheessa, valintavaiheessa, huippuvaiheessa ja siihen liittyvät sitten ratkaisut siellä seuroissa, kodeissa, kouluissa, valmennuskeskuksissa, maajoukkuevalmennuksissa ynnä muuta, osaamisen olosuhteiden kehittämiseksi, valmennuksen kehittämiseksi, niin se on niin helpompi. Siihen on paljon helpompi mennä niin mukaan kuin että se lähdettäisiin miettimään ensimmäiseksi rakenteiden kautta.